Hyvää päivää, me ollaan Kuopijon Mafia. Hyvää päivää, minunkin puolestani. Ja me varmaankin tällä kertaa jatketaan kakkosjakson merkeissä alan veikkiä, eikä Kyllä niin? oikein lupaavalta vaikutti kyllä peli, että katsotaan, että minkä se on nyt menossa. Kyllä. Tässä varmaankin edellisessä jaksossa vähän päästiin jo tutkailemaan rikospaikkaa, että minkä tämä nyt on. Niin. Mutta ainakin saavuttiin rikospaikalle, eikö se näin mennyt? Mutta laitetaanpa pelit päälle ja ruvetaan niin tutkimaan. Ai niin, totta kai, perinteinen KSP. Näin. Minähän se siis aloitan. Paperi voittaa kiveen. Aina minä. Jahans, meillä on ollaan Mindplaceissa ja ruvetaan tutkimaan ilmeisesti murhaa. Joo. Niin just, haetaan onko yhtäläisyyksiä aiempaan murhaan. Kyllä. Koulussa. Tutkit rikospaikkaa. Joo. Okay. No. Tutkitaanpas rikospaikkaa. Toi nyt on varmaan ilmeisin räjähdys. Se ei nyt viimeistään on päättänyt tämän miehen elämän. Se on totta. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Aukko rinnassa. Kuulostaako tutulta? The killer left the heart right next to the body. Tuo on vähän erikoinen. Joo. Elikkä nyt mennään tästä tänne. Joo. Eipä sillä varmaan ole väliä On missä. kyllä omituista, kun sydän on pitänyt ottaa poikkeus. Mitähän tässä nyt tapahtuu? Okei, ja sitten oli vielä tämä, että se on sidottu kiinni. No niin, nyt. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Okei. Elikkä lisää pitää tutkia koulussa. Pitää saada tietoja sekä uhrista että murhaajasta tai murhaajista. Sitä me kyllä varmaan Vanhain find evidence, talk to someone. Elikkä mennään varmaan tänne. etsimään lisää. Who killed him? Näkös tämä paikallinen Need to find more varmaan. clues. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. Aha, He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale. Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. okei. Vaikuttaa sitä, pitäis mennä juttelemaan tälle. So you knew our victim. Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Agentti, joka on sekos. Nightingale went missing 13 years ago, 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that Kaikki year. näiden tutkimat Probably uhrit on something this kadonnut town samana wants vuonna to vaan forget. 2010. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? Mitä sillä on I only know tapahtunut? the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his Ja missä head. helvetissä on Chased Alan Wake? ghosts until he Niinpä. fell off the map. Ei paljon näy. Guess he ended up here, I bet there's more to that story. but no happy ending. Selvä. Täällä on jotain. Tutkitaanhan kaikki nyt. Okei. Selkeästi joku on ollut vähän Someone was nautiskelemassa. drinking beer. Ai, oispa They spent meilläkin. time here, waiting. Ainakin mulle maistus. Someone left in a hurry. Laitti Knock the kopissa tripod ihan over. yhtä hyvää. Was it for a camera? Ei ihan. Okei, case boardille pitää siis taas mennä tänne. Niin, meillä on tästä, tästä
viktimistä nyt uhrista tietoja vaikka kuinka paljon. Kahdelta eri lähteeltä. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Aivan. Okei, muutahan meillä ei sitten ole. Was he killed here or brought here after? For display. No niin. Tossa ei mitään. Large amount of blood on the table. Verta paljon. The victim died here. Hei, nyt on paljon. Multiple people were here. Multiple killers? I think that's everything. For now, at least. Anything clicking yet? Not sure. Need to think about it. Mennään taas miettimään. Mind place. Paljon jalanjälkiä, eli ehkä useampi tyyppi. Kyllä. Footprints indicating multiple killers. Quite the party. Kyllä sotku sen nyt selkään kotona aina. Niin, se on varma juttu. Okei, mihin tämä? Niin just. Joo. Mietitään, onko tää spontaani murha ollut vai alustavassa suunniteltu, niin ehkä toi kamera ei kovin spontaanilta vaikuta. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Okei. Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Okei. Piece it together. Profiling, eli tää on sitten profiloija Nightingale. Minkälainen hullu hänkin on? Se selviää meille. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Ja kuka tuo on? Up from the lake that's not a lake. It's dark. Tai mikä? Kuuleeko tää ääniä tää tyyppi? Tai ehkä se on Alan Wake. Niin onko se nyt se? Robert Nightingale came from the lake before his murder. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flick the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. A Nightingale Siltä component. se vaikutti meistäkin They rituaalista, didn't eikö see him niin? as a person. More like a container for something. Ei. Ei tässä nyt kai sitten muuta. Ei. Toho. Mikäs tossa? This mug always cheers me up. Iriskohvia selvästi. Hyvä muki. Kyllä. Profile the victim. Oi. Meillä tuli jotain uutta. Tuli järvestä. Sieltä. Järvestä. Up from the lake that's not a lake. Sieltähän se tuli. It's dark. Noniin. Niin mennään järvelle. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Okay, well, I'll just wait here. Järvelle. Siis. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. Niin, ja sitten, onko se It's siellä not that järvessä se complicated. hirviö vai? Niin. Nightingale was out in the woods alone at night. Possibly En tiedä, knew. täällä voi vaikka The suotakin killers olla. knew he Voi was täällä here. mitään vaan. Kovin Ambushed him. ainakin. Vastaan. Dragged him to the campgrounds. Uusi vasta. Strapped him to the table. Cut his heart out. Niin me ei But then they päästä. were interrupted by those witnesses, the Me ei bookers. siis nyt päästä sinne. The job is unfinished. That seems pretty Ram. complicated to me.
What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured. There's a piece of paper on the ground. I didn't know trees got that big. Tracks. Siis miten tuohon yhtäkkiä, kun Snoopy on poluttaa? Nightingales? They Niin. come out from under the boulder. Makes no sense. Luulisin, että semmonen vie aikaa. Todella. Ehkä joku ei halua, että sinne mennään. Zooma. Pitäis nyt zoomata tänne. No. Mutta joku lappu löytyy. Hei. A page full of text on one side. No niin. Vaihtaa tuota. Pelaa ja vai. Kyllä, pelaaja vai. With a typewriter. Old school. Tasapainotetaan Lines vähän scratched kauan. out and edits added. Varsinkin varmaan myöhemmässä vaiheessa tää on ihan hyvä juttu kun vaihdellaan. Niin. Siinä tässä on enemmän tuntuu olevan semmoista tutkimista ja sellaista. It's for us. The text is about us. Luulisin, että sitä kauankin kun se tulee, kun The victim was one of their peli own. etenee tästä alkuvaiheesta. FBI Special Agent Robert. No onhan tässä jo säikähetty muutaman kerran. Niin. Tai And minä there's the ainakin. page they found. Kyllä. The first Alussa step down oli into terrifying depths. säpsähdykset Reading Reading the the words. words. silloin, kun alastonta These miestä words on. felt like a message. Like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An Tuo näyttää invitation. Alan Olisiko Wakelta. toi ollut Alan Wake? How could they not accept? Minä rupean näkemään kaikkialla Alan Ei oo. Wakea. Me odotellaan koko, että milloin se nyt tulee. Missä se nyt on? Ehkä Nightingale on Alan Wake. Niin sitähän me jo tarjottiin Someone's heti been alkuun, että onko watching se us. Alan Wake. Playing Niin. a sick game with us. You were right. Joo, tämä This is kertoo right up siitä my alley. omasta ainakin Nightingale tietämättömyydestä niin tätä peliä kohtaan, että Either he dropped this kaikki page. näyttää Alan Wakelta. Or the killers left it for us. Okei. Todellakin. I should profile Vissiinkin pitäisi Nightingale mennä about taas this page. Manipulationiin. Näköjään. Ja tuolta, Okei. ja olemme saaneet jotakin uutta tietoa nyt, että tästä Mistä se tulee? puusta ja tai jotakin jälkiä puun luona tai jossain, mikä tää nyt Jostain oli. kiveä alta. Niin jäljet on päättynyt. Minne ne on päättynyt? Onko se joku lähtenyt yli lentoon? Ja minä tiedän, mitä tässä on tapahtunut. Doesn't look right. Minnekäs tämä oikein nyt Ehkä kuuluu tonne laittaa? Siinä. No niin, tuossa Se näyttää. antaa sen laittaa vaan näköjään tolle. I think he came from the lake. But his tracks make no Mikä sense. tuli? Kyllä, ja sitten meille selvisi vielä jotain muuta. Niin. Someone. Sinne tuli, okei, sinne tuli lisää vielä noita. Niin justiinsa. Mitäs nämä muuten on? The victim was one of their own. Taas on FBI loppu, mikä me Special löydettiin. Agent Okei. Robert Joo, Nightingale, minä gone missing painoin 13 years jostakin ago. taas tietämättäni ja Now he had Selvästi suddenly jotain turned tapahtui. up, Niin. only to be murdered in a brutal Hyvä vai ritual on the pahaa? very day of their arrival. And then there was the page. This page, the first page that they had found, not the last. The first step down into terrifying depths. Secret truths trembling beyond the threshold. Reading the words, these words, felt like a message. Was a message. Someone knew they were here. What they were doing. Someone playing a game with them. Leading them on. An invitation. How could they not accept? The sheer audacity of this impossible mystery presented to them. Even if they knew it would end up hurting them. Joo. Okei. Sitten täällä kun painaa vielä, niin täällä... se menee suoraan tänne. Ei tarvii kävellä edestakas, vaan täällä pääsee suoraan. Tämä on ihan... Näppärä. Niin. We found a page Niin. in the woods. Ei aina vaikeimman A kautta story tarvii about these mennä. events. What is Nightingale's role in this? Mikä on toi? Taas meille puhuu joku. Ehkä tää kuvittelee vaan. En usko. Uskotko, että toi jossain kävelee vastaan? Mä Something was luulen, put että tää inside sekoo him. tää nainenkin tässä. Niin, no se on toinen, toinen vaihtoehto kyllä. I must find out what. Okei. Tuliko meille jotain taululle uutta? Katsotaan vielä se. Ei. Mitäs tuossa Ghostissa on? Sillä näkyy kolmiota kun painaa. Ehkä sinne pitää lisätä jotain sinne No, taululle. anteeksi, nyt minä koko ajan pomppailen minnekä sattuu. Näppäimet vähän hukassa. Tuli sinne jotakin. No niin. Niin just.
tuosta. No niin. Se mullekin eka tuli mieleen, että sen Found tyyppi all I sisällä can on jotain. Mm. Time to Niin, properly kun kerran examine the sydänkin body. on revitty See what I can find irti, inside. niin. Ja oli vähän paksuoloinen kaveri muutenkin. Niin, hyvin voi olla. No niin, mä luulen, että nyt me mennään eteenpäin. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's Ehkä tell the deputies to turvallisinta get the body to seurata the town tätä morgue. henkilöä. Whoever Niin, wrote that muuten- page muuten made sure ollaan it read like a story, Niin, like a scene from a ja thriller. eksyminenhän on jo tuttua. The text Kyllä. said Ainakin we find monesta more. aiemmasta jutusta I kyllä. believe it. Mm. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative to do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Niin paljon Witnesses to their semmosia design? pimeitä kohtia tässä, mistä ei All tiedä the above? kuka It's ja all mikä about hyppää control. aina mistä Deciding what pitää happens olla to whom. tarkkana. Don't let it drag you in. Se Alan Wake Too hyppäisi late. jostain kohta esille. I'm already hooked. I need the next chapter. Katsojat varmasti kyllä huomaavat sen sitten, kun en ole tarkkana. Että Joo, eiköhän me kaikki huomata. reaktiosta varmaan huomaa sen sitten, kun olen aivan pihalla. Hey, you made it back. Ryntäilen edestakaisin. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Niin. No niin, sitten Deputy. jutellaan. I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure. But the coroner won't be back in town for another week after Deer Fest. Peurajuhlat. Not a problem. I'll do it myself. Niin, and minusta sure, kun jotenkin vähän niinku Say you've got the semmoista bookers at the O'Day peurolta Diner tai in hirveältä town. näkyy ne Oh, and I've Niin, got a totta. key. pahatkin siellä, mitkä Hei. saapuu Hey, tämän, it's a shortcut back että to the oliko ne parking lot just menossa up the hill. peurajuhliin. Niin, vai oliko ne jo peurajuhlissa? Niin, no Se voi onhan olla- tuokin tapa aloittaa Se peurajuhlat. voi olla oikeassa. Mikä? Avain. Avain saatiin. Niin, oikoreitti. Okei. Thanks. Hei, päästään ajamaan. Let's get the car. Drive to Bright Falls. And Mä talk en to these tiedä, onko mulla witnesses, the ajokorttia bookers. tähän peliin. The diner. On. Oikealla autolla olen kyllä ajanut. Let's try that shortcut the deputy mentioned. No niin, totta kai me mennään vetään läpi oikoreittiä. Joo, se on Kenen mielestä se ei olisikaan hyvä idea. erittäin hyvä ajatus. Joo. Nyt mulla on joku asekin tässä tuli. Niin muuten tuli. Huomaatteko, katsojat? Päästäänkö me ammuskelemaan? Ei nyt se hävisikö. Mutta mistä tämä vetää Seems like a aseen nice town so esille? far. Kiva tietää. Murders aside. Pretty woods. Tosin jos Few karhu lodges tulee, got set niin up juoksen kyllä karkuun. We should go for a hike if we get a chance. Now you're Ei just se being pistolilla mean huomaa, to että Anderson. karhua vasta. Deputies aren't exactly up to the Niin. task, but No hopefully the ei oo sheriff will be more parempaakaan, helpful. en uskalla ihan käsinkään mennä. Doubt they Eiköhän see se much kun stuff liippaisi this koittaa person. päähän ampua karhua, niin eikö se ala siitä sitten jotakin tapahtumaa? No, tämä henkilö onneksi tietää, että minnekä mennä. Eikä näytä kovin pelokkaalta. Kyllä. Mikä tuo on? En tiedä. Uskalletaanko käydä No katsomassa? käy vähän katsomaan. I'm gonna go check something out. No niin. Be right back. Got it. Onks täällä? Onko se joku ääni? Mä edelleen haluaisin tietää, mistä se pistoli aukeaa. Tai se saa sen. Tuolla on. Tuolla on jotain. Mitä siellä on? Päästäkö me tänne? Ei. Ei täällä. Mutta täällä tosiaan on jotain. Is that a kid's lunchbox? Häh? Eväsrasia. An Alex Casey movie lunchbox. Mitä? Casey hates Onko the tää image ollut jokes about lapsia? coincidentally having the same name as a fake detective. Vai nyt on? He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Niin. Onko siinä Mitäs jotain? täällä on? Aha, palasia. Jotakin otin juuri tässä niin mun kyytiin. Weapon upgrade, niin mitä ihmettä. Pistooli. Okei. No, painetaan tuosta. Mitä? Meillä ei kyllä ole tarvittavia määriä tavallaan Ei tuolta, mutta ookaan.
Tämä antaa osviittaa siihen, että päästään ehkä jossain vaiheessa... Asettakin voidaan siis päivittää. Niin, mielenkiintoista. Mutta se ei taida onnistua juuri nyt, että meidän pitää kerätä lisää. Mennään varmaan pois tästä ja tuossahan ei ollut muuta eikä täällä pääsi kiipeämään. Tikkaus tuossa. Ei kun ei nuo ollutkaan tikkaus. Ei tässä tainnut muuta olla täällä. Jatketaan polkua meidän tuommojen mukana. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? Niin. To record a... Siinä on nähdä jotain väriäkin puussa. Maybe. And why take out his heart just to Se throw it away? rauhoittaa To mieltä. stuff in something for Ja us to pelkkää mustaa ja find. valkeata. Niin. Katsotaan vielä. Pitäisikö meidän kohta Minä luulen, että me emme tällä pelikerralla vielä aukaise tuota ovea, vaan jätämme sen seuraavaan pelikertaan. Eiköhän tässä ole hyvä, että laittaa pauset ja jatkaa seuraavalla kerralla. Niin Kiitoksia katsomisesta. Kyllä, tykätkää, tilatkaa, jos teitä kiinnostaa meidän videot. Lisää varmasti jatkossa seuraa. Kyllä, tämä oli Kuopijon Mafia. aivan oikein.